erittäin loistavaa päivää kaikille. Eletään tammikuun loppupuolta ja tällä kertaa ollaan täällä Hossan kansallispuistossa latvalintuhommissa. Ja ilmanahan meillä on tämmönen 4 asteen pakkanen, sisältää kovaa tuulta ja lumisadetta. Ja tässä ajelissa tänne ajattelin, että niinköhän nuo linnut istuu puussa, mutta ihme monessa kohdassa niitä teerejä kuitenkin koivikossa istui. Ja heti kun lähdin tänne kulkeutumaan tänne metän puolelle, niin mehtohan se pomppasi männystä puolipuusta lentoon. Ja sitä ollaan tässä nyt jahtailtu ja kuljettu noita suojuottia ja järven jäätäkin välillä. Ja tällä kertaa meillä kulkuvälineenä tämmöiset OAK Skin Based Karsta 49 senttiset liukulumikengät, jotka pohjautuu tähän vanhempaan OAKin Karsta 47 malliin. Ja henkilökohtaisesti aikaisempaa kokemusta liukulumikengistä ei oo, joten tässä on muutama reissu vähän tunnusteltu ja opeteltu näillä kulkemaan. Ja yhteinen sävel on nyt löydetty, niin pystyy vähän sanomaan omia kokemuksia näistä tuotteista. Ja käydään tosiaan pääpiirteitä läpi tämän tuotteen ominaisuudet ja laitetaan tuonne video alle kuvauksen linkkiä, mistä sitten pääsee lukemaan tarkemmat tiedot tästä tuotteesta. Ja tämä tuote tosiaan on saatu tuolta Sporttipajasta Suomussalamelta, joka on muutenkin tämmönen urheilu- ja eräliike. Ja laitetaan sinne tosiaan yhteystiedot, niin sieltä sitten asian tuntevat ihmiset osaa sitten paremmin neuvoa tämän tuotteen ja muidenkin tuotteiden mahdollisesta hankinnasta. Mutta tosiaan verrattuna siihen vanhempaan malliin, niin tosiaan väritys on uusittu, ainakin oman silmän tosi tyylikäs väritys ja tosiaan vähän leveämpi. Kärjen nousua on vähän enemmän tässä tuotteessa ja sitten lisäksi tässä on tämmönen ABS vahvistettu tämä kärkiosa. Tässä tuotteessa tosiaan on myös karvapohja, johon löytyy omia hoitoaineita, että on muun muassa tuota jääestoa, että jos märällä kelillä hiihtelee tai tuolla jäällä, niin pääsee sitten sitä hyödyntämään. Kyseisestä tuotteesta niin painoa löytyy 1150 grammaa ilman sidettä. Ja sitten meillä on tämmönen EA 2.0 malli. Tosi näppärä, kestää kovaakin pakkasta ja saadaan säädettyä eri kokoisille kengille. Ja kengistä voidaan sanoa sen verran, että itsellä on käytössä tämmöiset normaalit vaelluskengät, missä on vähän tuota kiertojäykkyyttä ja nilikan tukea, niin varsinkin tuolla laskuissa niin auttaa tosi paljon. Ja kuitenkin semmoiset kengät, että tosiaan tukkee, mutta sitten antaa myös nilikasta vähän joustoa, että pystyy tosiaan hiihtämäänkin vähän sen. Ja sitä enemmän tukea, mitä vähemmän kokemusta on, niin ainakin oma suositus on siinä. Ja tosiaan sitten varmaan moni miettii, että miksi valihin nämä liukulumikengät, että miksi hiihä suksella. Ja ainakin omasta mielestä, kun on vähän kantoa tässä lumeessa, niin on tosi hyvä hiihtää. Ja tämähän vastaa suurin piirtein 2,5 metrin mehtäsuksia kantopinta-alaltaan, niin siinä mielessä niin hyvä kanto on kyllä tällä hangessakin ja hyvää pitoa ensisijaisesti tulla nousuissa. Jos jotain negatiivista miettii, jos laskee vaikka tuolla keleikan jäljellä jotain laskuja, niin vähän semmoinen sivuuttospito on kyllä ainakin omalla taitotasolla niin kuin haettavissa, että siinä saa vähän katsella, että mistä laskee. Ja sitten lisäksi niin tuolla kun hiihtää metässä, jos on tuolla pusikoissa, mennään vaikka näiden loukkuille ja muualle, niin on kyllä näppärä, ei tarvitse miettiä mistä menee, kun menee siitä mistä vain näyttää hyvälle ja pitää mennä. Mutta eipä siinä tällä kertaa tämän kummempaa, niin hiki alkaa kuivua, niin me lähdetään tuonne jatkamaan mehtojen perässä ja katsotaan vieläkö löydetään tälle päivään joku tilanne tästä. Niin ei muuta kuin mukavuun katsot videot ja palataan ensi kerralla asiaan. Ei muuta kuin morjentes!